Mun nimi on Janne Vikki. Toimin perhepsykoterapeuttina Tunnemielisi osakeyhtiössä. Mä puhun nyt muutaman sanan yläkoululaisen tunnesäätelyn tukemisesta vanhemman roolissa. Ja me lähdetään liikkeelle ihan perusasioista, koska ne on sellaisia palikoita, mitkä tarvii ensin laittaa kuntoon ennen kuin me voidaan miettiä yhtään mitään muita juttuja. Eli me puhutaan ammattikielellä tunnehaavoittuvuustekijöistä, eli niistä tekijöistä, mitkä vaikuttaa sillä taustalla koko ajan siihen, että miten voimakkaita esimerkiksi meidän tunteet on. Ja nyt kun ajatellaan yläkouluikäisistä, voidaan puhua teineistä tai murkkuikäisistä, niin siellä helposti alkaa se arkirytmi muuttumaan. Eli luontaisestikin se alkaa menemään siihen suuntaan, että valvotaan pidempään. Suurimmalla osalla käy näin, ihan se on biologiaa meissä. Ja sitten aamulla on hankaluuksia kouluun lähtemisessä. Mutta siitä huolimatta vanhemman tehtävänä olisi vieläkin jaksaa yläkoulun ajan vaan patistaa sitä lasta illalla nukkumaan ja aamulla sitten sinne kouluun siitä huolimatta, vaikka se hiukan voi sotia sitä omaa biologiaa vastaan. Nukkumista, kun ollaan siinä iässä, että kehitytään voimakkaasti, niin olisi hyvä, että se olisi mieluummin lähempänä 10 tuntia se vuorokaudessa tapahtuva nukkuminen, mielellään yhtäjaksoista unta, kuin sitten, että se on monet päikkärit siellä, kuin sitten sitä perinteistä 8 tuntia, mitä ajatellaan. Syöminen. Kannattaa kiinnittää huomiota, teini-ikäisillä helposti se menee siihen, että lähdetään semmoiseen mielihyvähakuiseen syömiseen, mihin liittyy voimakas sokerin hamuaminen, suolan ja rasvan saaminen. Et tulisi näiden herkusta huolimatta tulisi huolehdittua siitä, että siellä on se aamupala, siellä on ne lounas ja päivällinen ja iltapala ja niin edelleen. Eli se perussyöminen olisi kunnossa, niin sen lisäksi ei ole niin vaarallista, vaikka siellä sitten niitä herkkuja jonkun verran onkin. Liikkuminen. On suuri vaara, että jos nykynuori ei harrasta aktiivisesti missään seurassa jotakin lajia, että hänen liikkuminen jää tosi vähälle. Niin se, että tapahtuisiko liikkumista yhdessä, te perheenä harrastatte, kannustatko sitä teiniä lähtemään siltä kotoa pyörällä liikkeelle, tai se, että hän lähtisi kavereiden kanssa höntsäilemään jotakin. Ei ole niin väliä, että mitä se on, kunhan me käytettäisiin meidän kehoa siihen, että mihin se on tarkoitettu, eli liikkumiseen. Ruutuajan ja muun elämän suhde tarkoittaa sitä, että te olette monesta paikasta jo kuulleet, että kuinka paljon ruudulla saa olla ja mikä on liiallista ja niin edelleen. PISA-tutkimuksista voidaan lukea se, että 3 tuntia on suurin piirtein sellainen raja, minkä kohdalla kannattaa miettiä, että voiko sen enempää olla vuorokaudessa ruudulla. Erityisesti sitten, jos mennään sinne TikTokiin, Snapchatiin ja tämän tyyppiseen ruudulla olemiseen, niin mitä enemmän siellä, niin sen enemmän se tunnesäätelykin lähtee väärään suuntaan. Mutta kiinnittäisin vanhempana enemmän ehkä kuin tuntimäärästä nipottamiseen, niin siihen, että se olisi tasapainossa kaiken muun elämän kanssa. Se, että siellä käytäisiin kavereiden kanssa hillumassa kylillä ja siellä olisi liikkumista ja siellä olisi kaikkea muutakin kuin sitten ruudulla äärellä olemista. Se ikään kuin vähän kompensoi sitten kuitenkin sitä ruutuaikaa. Ihmissuhteet. Teini-ikä on sellainen aika, että enemmän alkaa kiinnostaa vanhempien sijaan kavereiden kanssa oleminen. Eli se, että vaikka se lähtee se, sanotaanko 15-vuotias nuori perjantai-iltana vielä sinne jonnekin keskustaan tai jonnekin muualle kavereiden kanssa, on todennäköisesti silti parempi vaihtoehto kuin se, että hän makaisi joka ikinen perjantai-ilta kotona. Okei, on vaihtoehtoja. Voi tulla kaverit kotiin tai hän voi mennä kavereiden luo ja te pidätte yhteyttä vanhempien myötä. Mutta olisi tosi tärkeää, että tuossa iässä olisi riittävästi niitä ihmissuhteita, koska semmoinen ihminen, joka vetäytyy ihmissuhteista, niin myöhemmin elämässä alkaa tulemaan haasteita, koska silloin ei ole tottunut olemaan yksinkertaisesti ihmisten kanssa. Toinen kohta, hyväksyvä läsnäolo. On tyypillistä, että teini-ikäinen osoittaa sille vanhemmalle, että mua ei kiinnosta se, että sä tuut kyselemään kuulumisia. Se ei välttämättä halua viettää sun kanssa aikaa.
Mutta siitä huolimatta jokainen kerta, kun sä kysyt, että mitä kuuluu, miten koulupäivä sujuu, mitä treeneissä tapahtuu ja niin edelleen, niin se on osoitus sille teinille, että sä edelleen olet kiinnostunut hänestä. Eli kannattaa ehkä pitää semmoinen mielessä, että murrosikä helposti tekee sen, ja niin kuin tietyllä tavalla pitääkin tehdä, että lapsi ja vanhempi niin kuin eriytyy toisistaan. Siellä koetellaan vähän sitä napanuoraa monella tavalla, mutta älä päässä sitä lasta niin kauas, etteikö sieltä voida palata takaisin, kun se murrosikä alkaa vähän helpottamaan. Eli samalla lailla kun voidaan ajatella, niin kuin vaikka on pienet lapset, niin parisuhteessa helposti tapahtuu erkaantumista, niin silloinkin me pidetään huoli siitä, että ei mennä liian kauas toisistaan, jotta on jotain mihin palata. Niin samalla tavalla voi ajatella teinin kanssa. Muista osoittaa sitä välittämistä, on se sitten tekemisen tai sanomisen kautta, niin edelleen. Se nuori, vaikka se sanoo sitä, että häntä ei kiinnosta niin kuin pätkääkään se, että mitä sä ajattelet hänestä, niin silti kyllä häntä oikeasti kiinnostaa. Toki on niin, että sitä hyväksyntää haetaan helposti myöskin niin kuin yhä enemmän muualta kuin omilta vanhemmilta, ja sekin on täysin niin kuin tuohon ikään liittyvää, eikä sitä pidä pelästyä liikaa. Mutta sitten, jos sitä ei tule oikeastaan lainkaan sitä hyväksyntää siellä kotona, niin on iso vaara, että se nuori lähtee hakemaan oikeastaan sen kaiken hyväksynnän jostain muualta. Ja aina löytyy joku porukka, jossa tulee hyväksytyksi. Mutta se, että millä tavalla tulee hyväksytyksi, ei aina olekaan niin kuin kauhean toimivaa. Murrosiän ymmärtäminen. Mulle isoin oivallus omien lasten kohdalla liittyen murrosikään on ollut se, että kun miettii, että mitä aivoissa tapahtuu, eli silloin kun murrosikä lähtee päälle, sanotaanko, että keskimäärin ehkä jossain tuolla 8-luokan vaiheella on sellainen vaihe, jossa sä ihmettelet sen oman lapsen käyttäytymistä, miten ihmeessä se tekee tollaisia päätöksiä, että siinä ei ole mitään järkeä. Ei siinä välttämättä olekaan. Aivoissa nimittäin tapahtuu se, että iso osa niistä hermoverkostoista ja niistä yhteyksistä, mitä siellä on, niin tuhoutuu. Tehden tilaa uudelle, eli siellä aletaan menemään kohti aikuisuutta, missä tarvitaan vähän erilaisia juttuja siellä aivotasolla kuin mitä on lapsuudessa tapahtunut. Ja silloin kun siellä iso osa hermoverkostosta tuhoutuu, niin hetkellisesti on sellainen vaihe, jossa yksinkertaisesti lapsi on vähän tyhmä. Ja se on helpottavaa mun mielestä ajatella, että okei, hän ei tee sitä pahuuttaan tai osoittaakseen mieltä tai jotakin muuta, vaan se on ihan biologiaa. Toinen juttu, mikä mua on helpottanut, on se, että me ei voida ratkaista murrosikää mitenkään. Eli vaikka me tehtäisiin mitä, niin me ei päästä oikeastaan yhtään nopeampaa siitä yli. Siihen kannattaa suhtautua enemmän silleen, että murrosikä eletään ja koetaan, ja sillä on tärkeä merkitys. Siellä myös tunnesäätely kehittyy ihan valtavasti siinä teini-iässä, ja jossain kohti se kyllä alkaa vähän helpottamaan. Sitten muutama sana ahdistuneisuudesta. Me nähdään jo kouluterveyskyselyistä, että jo 5. luokalla ja sieltä ylöspäin, erityisesti tytöillä, meillä alkaa olemaan jo 1/3 ahdistuneita. Ja nyt onkin mielenkiintoista se, että jos me lähdettäisiin erittelemään, että mitä ahdistuneisuus tarkoittaa kenellekin, jos me kyettäisiin erottelemaan tai auttamaan, että lapsi pystyy erottelemaan vaikka stressin ja ahdistuksen toisistaan, se, että kyetään erottelemaan uupumukset, tämmöiset väsymykset, ylipäätään se, mitä me koetaan ahdistuksesta. Se, että me pystyttäisiin erottelemaan erilaiset tunteet ahdistuksesta, eikä vain nimitettäisi kaikkea, mikä on epämiellyttävää ahdistukseksi, niin mikä mahtaisi olla se lukema? Olisiko se 30? Mä en usko. Jos eroteltaisiin nämä paljon selkeämmin ja sen jälkeen kysyttäisiin sitä, että kuinka paljon on niitä ahdistuneita siellä koulussa, niin mä väittäisin, että se vähintään puolet pois, ehkä jopa 2/3 siitä luvusta pois. Ja sitten päästään jo lähelle sellaista tilaa, mikä on, alkaa olemaan jo vuosien varrelta tavallista, että kuinka paljon nuoruudessa on ahdistuneita, jotka tarvii apua.
Eli kaikki ahdistuneisuushan ei tarkoita sitä, että nyt on kyseessä mielenterveyden häiriö, vaan iso osa siitä on täysin nuoruuteen kuuluvaa, elämään kuuluvaa. Jos mietit omaa nuoruuttas, niin olitko hukas itsensä kanssa? Kroppa kehittyy, sä et oikein tiedä kuka sä oot, mitä sä haluut, onko sä lapsi vai aikuinen ja niin edelleen. Olisi omituista, jos se siinä iässä olisi ihmeissään. Ja mä väitän, että tätäkin nykyään kutsutaan helposti ahdistuneisuudeksi. Toki ahdistuneisuus on sillä tavalla myöskin lisääntynyt, että siellä alkaa olemaan sellaista käyttäytymistä, mikä vie vahvasti väärään suuntaan. Eli silloin, jos aletaan olemaan, niin siellä on itsetuhoisuutta tai päihteiden käyttöä tai jotain muuta, eli ikään kuin niitä asioita, millä vältellään niitä tunteita, vältellään jopa sitä ahdistuneisuutta, niin sitten lähdetään väärään suuntaan ja siinä kohti tarvii vetää sitten käsijarru päälle vanhemmankin ja sitten me pyydetään apua niissä asioissa, että niiden asioiden kanssa ei kannata lähteä ajattelemaan, että tämä kuuluu vaan tähän vaiheeseen, koska siellä on iso vaara, että se vaihe jääkin päälle ja menee koko ajan väärään suuntaan. Mutta samaan aikaan muistakaa korostaa myös sille nuorelle, että elämään kuuluu myöskin epämiellyttävät asiat, kuten ahdistuneisuus. Sitten haluan mainita tässä vielä sosiaalisen median sen verran. Se, mistä vähemmän puhutaan, niin sosiaalisen median vaikutuksista on se, että jos mietitään hetken häpeän tunnetta. Häpeän tunne on sellainen, että kun me tehdään jotain väärin tai me vertaillaan itseään muihin, me ajatellaan, että me ollaan jotenkin arvottomia, me ollaan huonompia, kaikilla muilla on paremmin elämä. Niin semmoinen ihminen lähtee helposti joko lannistumaan tai tekemään kaikkensa sen eteen, että hän tulisi hyväksytyksi ja hän pääsisi sitä häpeästä eroon. Ja nyt semmoinen ihminen, joka katsoo sitä sosiaalista mediaa, siellä on kaikilla muilla se täydellinen elämä ja vertailee omaa surkeaa elämänsä siihen, niin todennäköisesti kokee, että hän ei ole riittävän hyvä, eli hän ei kuulu tähän laumaan. Eli sosiaalinen media on sellainen lauma, mihin sä et ole koskaan riittävän hyvä, joka aktivoi helposti kenellä tahansa ihmisellä häpeää. Ja sitten jos me lähdetään välttelemään sitä häpeää, se helposti muuttuu ahdistukseksi ja sitten lähtee monenlaiset ongelmakäyttäytymiset pintaan. Viimeinen asia, pitkäjänteisyyden opettaminen. Semmoinen nuori aikuinen, joka sietää sitä, että välillä on tylsää, joutuu tekemään suorittavaa työtä, eli erilaisia tylsiä suorittavia hommia ja pystyy sietämään sitä, niin paremmin pärjää tässä elämässä. Meillä on jo aika paljon esimerkiksi ammattikoulusta valmistuvia nuoria, jotka on sitä mieltä, että työelämä on niin tylsää, että he eivät kykene olemaan siellä. Ja sitten tehdään helposti esimerkiksi tulkinta siitä, että tällainen perinteinen työelämä ei ole minua varten. Mutta jos me opetetaan meidän lapsiamme siihen, että he tottuu sietämään epämukavuutta, epämukavia tunteita, se, että he oppii tekemään asioita, mitkä ei ole miellyttäviä, ja sitä tapahtuu riittävästi, niin he pärjää myöskin tässä maailmassa paljon paremmin. Ja se on aika pitkälle meidän vanhempien vastuulla.